Hau, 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 kun joulupukin matkaa taas käy. Oikein hyvää joulua teille kaikille sinne, pikkupilperoiset. Täällä alkaa pukki valmistautua jouluun ja lähtöön tuonne tuolta ihmisten luokse. Siellä moni pikkunen lapsi odottaa pukkia saapuvaksi. Ette te turhaan odottele. Kyllä pukki täältä tulee. Hei ja kaikille rauhallista joulua. On ollut kiva tehdä taas tätä joulukalenteria teille ja teidän kanssanne. Muistakaa, että jouluna on joulurauha. Niin ihmisillä kuin eläimillä, kuin kaikilla muillakin, että siihen malli. Tämä pukki lähtee liikenteeseen nyt. Hyvää joulua!